Uudessa puhelimessa ei ole ollut akun kanssa ongelmia, mutta vanhoissa puhelimissa akut on jopa pitänyt vaihtaa ja ne on kyllä mennyt rikki, että on pitänyt ihan niin kuin jotenkin laturia laittaa eri lailla, että se on ladannut sitä. Vanhoissa puhelimissa on laskenut tosi nopeasti, varsinkin käyttää jotain tiettyjä sovelluksia, tai Instagramia tai Snapchatia. Kyllä se kuumenee välillä tosi paljon, että siitä tulee semmoinen, että voisi ehkä jättää se hetkeksi rauhaan, että se niin kuin voisi sille viilentyä, ettei se niin kuin on niin tuli kuuma, ettei se nyt oikeesti tapahtu mitään, koska akut on kumminkin aika kalliit silleen, uudet puhelimet varsinkin. Niin. Mun kaverin puhelimen akku räjähti vuosia sitten, mutta se kertoi mulle siitä, niin oli vähän sellainen, että miten se nyt silleen räjähtää. Eikö puhelimen akkuja pitäisi tehdä silleen, että ne kestäisi sellaista käyttöäkin, miten nuoret nykypäivinä käyttää niitä. Jos se lataa, kun se on täynnä se akku, niin se kärsii, se jatkuu, se ei ehdi tyhjentymään, niin se rasittuu siitä, sen pitää antaa tyhjentyä. Kyllä se akku aina vanhentuu itsestään muutenkin, mutta se vaan nopeuttaa sitä. Se ei lataa ollut täyteen, tai sitten se esimerkiksi justiin sammuilee, se on tosi huono merkki, jos se sammuilee. Ja sitten ylipäätään tyhjenee tosi äkkiä. Ja sitten varmaan on justiin, että ei ollenkaan lataa. Noin niitä perusmerkkejä. Sitten jos räjähtää, niin kyllä sen sitten siitäkin varmaan tietää, että se puhelin ei ole konniksessa. Kannattaa miettiä myös mitä ostaa, niin saa mitä tilaa.